Ladies and gentlemen, the captain has not heard of the fasten seatbelt signs. For safety reasons, we recommend that you keep your seatbelt fastened whenever seated. Please, be careful when opening the overhead compartment as those items may fall out and cause injuries. Should you need any assistance during the flight, please, don't hesitate to contact one of the cabin crew members. Thank you, and we hope you will enjoy this flight with us. Tupakoiminen aina kielletään tupakoiminen.
liikenteestä. Meillä on mahdollisuus ostaa juomia sekä pyytää suolaista ja makea kuuluttavaa. Näin lennon alussa olisimme kiitollisia tasarahasta tai kohtiosoista. Meillä käy vain luontokortti, edeli eikä lisääntö. Välisavatian kättäroven lähtemän rahan kirjoittamaan sen ennakon tilanne. Tänään lammin ateria on tolleen vasta tomatikastikella. Adressissa on päät salatin, jalkiruoan sekä kahvi tai teen. Muuten tähän, että on tarjoten esisala muita ruokaa juonia. Meillä on myös vetämänä konjakkeja, vaikka valikööriä kahden kanssa. Vielä matkustajille, jotka eivät tilanneet ruoka, tarjoamme tapauksia ja viisiä erikoisinta 11 euroa. Kahvia tai teitä muutitsen kanssa 5 euroa. Kahvipukin toinen sauto ilmaiseksi. Lisäpostkalenderi hintaan 3 euroa 40 senttiä. Jäämme ensimmäiseksi jämetelle etankostilauskaavapalun lento ekspiostoksia varten. Juotin on estetelty isommassa ekspiikkuvastossa, joka löytyy isoin taskusta. Henkilökunta kerää ennen kotilauskaavapalun enemmän keuttumista.